Tervetuloa Urheilupuiston Ippen satusaunaan. Tänään meillä onkin todella hauska lasten toivesatu, joka onkin Puluboista. Luen teille Puluboin iltasadun. Aloitetaan. Tytölö! Minä olen Puluboi. Heippa, moikka, moljens. Mukavaa tiistaita, keskiviikkoa ja torstaita. Tämän talinan voi ostaa myös videona ja se on haettavissa osoitteessa www.puluboi.com. Paljon muutakin loinaa samassa osoitteessa. Ensimmäiseksi suulennuslasi ja mittanauha 199. Exposilla mukavan vaalallinen lintupeliuutuus Taistelevat metsot 1. Saatavana myös öljyvälimaalauksena. Kaikki muukin lintuaiheinen klääsä poistohintaan. Myös hevosen hännän hoitosetti ja pulkillinen viiksivahaa, erittäin edulliseen sopimushintaan tietenkin. Piillä osoitteet tänne, niin saat joka puolesta liikennettä. Tilaa nyt, maksa maaliskuussa 199. Anteeksi, soli. Ei ole mitään myynnissä, minä vaan nallasin. Tai minä siis haljoittelin. Minusta tulee isona mainosmies-mainostaja. Isäni on kiileellinen kiljekyyhky ja isoisäni on kuuluisa sotakiljeenvaihtaja Halmaa Paloni. Joten minäkin saatan onnistua elämässäni, jos vain jaksan haljoitella oikein leippaasti. Hei kuulkaa! Tööt! Nyt on todella hauskaa! Haluatteko kuulla iltasadun? Se on ihan lyhyt. Ei helmostuta siellä. Nyt tulee hyvä juttu. 3 pulua. Olipa kellan 3 pulua. Pikkupulu, keskipulu ja iso, upea pulu. He katselivat Hämeentien toiselle puolen, jossa meli liplatteli kauniisti. Hyi, miten halmaa ja kamala meidän oma kotipihamme on. Häivytään täältä, sanoi lohkea ja suuli iso pulu. Ensimmäisenä Hämeentien yli lennähti pikkupulu. Viuts, viuts, viuts. Kuka lentää minun Hämeentieni yli? Kysyi susi, joka aina valtioi Hämeentiellä. Minä vain, pikkupulu. Minä syön sinut. Elä nyt viitsi, sanoi pikkupulu. Kohta tulee siskoni, keskipulu. Hän on paljon pulleampi kuin minä. Jahas, sanoi susi. Sitten oli keskipulun vuoro. Viuts, viuts, viuts. Kuka lentää minun Hämeentieni yli? Kysyi susi. Minä, keskipulu vain. Tulhaan sinä minua jahtaat. Kohta tulee isoveljeni. Iso pulu. Hän on tosi pullea. Aa, kiitti vinkistä, sanoi susi. Viuts, viuts, viuts. Kuka siellä lentelee Hämeentien yli? Minä, iso pulu. Jahas, lentelepäs tänne, niin minä pistän sinut poskeeni. Hyvä on, iso pulu sanoi. Lensi alas ja veti ensin plösät suden kuolaa valuvaan kitaan, plöts. Sitten puks, se nokkasi suden päähän kuhmun. Susi köhi kakkoja kulkusta ja hieloi käpälällä otsansa. Auts, susi sanoi. Avasi silmänsä ja näki, kuinka sulka halkoi ilmaa kuin nuoli ja iskeytyi kipeää tehden keskelle nenää. Tinks. Susi itki kuin vauva ja häipyi muille maille, eikä enää uskaltanut milloinkaan lähjätä puluille, jotka olivat ulheita ja hienoja olentoja. Sankaleita. Sen pituinen se. Niin, ja tässä vielä lista, mihin olen luetteloinut maailman 3 palasta satua. 1. 3 pukkia, eli pulua. 2. 3 kalhua, eli pulua. 3. 7 pientä kiliä, eli pulua. Ja jos te lapset ja linnunpoikaset ette ole vielä kuulleet näitä talinoita, niin komentakaa äkkiä teidän äitinne kiljastoon ja kiljakauppaan. Hop, hop! Go, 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 go! Koko kokoelma hintaan 199. Ja
sen pituinen se. Nyt toivotetaan kaikille oikein hyvää yötä.